Mä oon Liisa Laria niin ikään tilastokeskuksesta ja jatkan tästä vielä sitten näistä koulutuskysymyksistä, miten koulutus vaikuttaa ulkomaalaistaustaisten työllisyyteen. Ja tämä on silleen tosi kiva aihe puhua, koska koulutus on jotain semmoista, mihin me voidaan vaikuttaa. Jotain, mitä me voidaan järjestää, minkä tarjontaa me voidaan parantaa. Mä haluaisin puhua erityisesti näistä vähän koulutetuista henkilöistä. Tässä on ulkomaalaistaustaisten koulutusrakenne verrattuna suomalaistaustaisiin. Tämä UTH-tutkimus on nyt tällä hetkellä ainoa lähde, mistä me saadaan koulutustietoa ulkomaalaistaustaisista, koska ulkomaalaiset tutkinnot on hyvin huonosti meidän tutkintorekisterissä mukana, niin tämä on oikeastaan ainoa lähde tällä hetkellä. Mitä me nähdään näistä tuloksista on, että korkea-asteen koulutettuja on suomalaistaustaisilla ja ulkomaalaistaustaisessa väestössä suunnilleen yhtä paljon. Mutta sen sijaan tämä vähän koulutetut, eli joilla on joko ylempi perusaste tai sitten vielä sitäkin vähemmän, eli alempi perusaste, ala-aste tai ei ollenkaan koulutusta, niin tämä porukka on kaksinkertainen verrattuna sit suomalaistaustaisiin. Vastaavasti nähdään, että suomalaistaustaisilla keskiasteen koulutusta, ammatillista lukiokoulutusta on enemmän kuin ulkomaalaistaustaisilla. No sitten koulutusrakennealueittain. Meillä taitaa olla täällä yleisöä eri puolilta Suomea, ainakin siellä etäyhteyden päässä, niin nähdään tästä, että hirveän isoja alueellisia eroja meidän ulkomaalaistaustaisen väestön koulutuksessa ei ole. Jotain, mitä voidaan täältä osoittaa, on, että Helsingin osalta tätä korkeakoulutettua väestöä on hieman enemmän. Sitten taas Pohjois-Itä-Suomessa nähdään, että on pikkusen enemmän porukkaa, joilla on perusasteen koulutus tai sitä vähemmän. Eli tämä ehkä semmoisena täkynä siihen, että kun tulkitsette näitä seuraavia tuloksia siitä oman paikkakunnan tilanteesta. No sitten meillä on myös UTH on niin ikään ainoa lähde näille maahanmuuton syille, ja me nähdään tässä nyt sit koulutusrakenne maahantulon syyn mukaan. Se, mikä täältä nousee, on pakolaisten tilanne. Pakolaistaustaiset pakolaisuuden takia alun perin Suomeen tulleet, niin heillä nähdään täällä, että tätä hyvin matalaa koulutusta, korkeintaan ylintä perusastetta, eli meidän peruskoulua, niin 40% pakolaistaustaisista kuuluu tähän ryhmään, mutta kuitenkin 18% on korkea-asteen tutkinnon suorittaneita, mikä ehkä joskus unohtuu. Toinen sitten tietysti, mikä nousee täältä, on opiskelun takia Suomeen alun perin muuttaneet, jotka on erittäin hyvin koulutettuja. Heillä myös yleensä se tutkinto on Suomessa suoritettu, se korkein tutkinto. No, sitten tulee sama slaidi, mitä näitte tässä jo aikaisemminkin, eli tästä koulutuksen yhteydestä työllisyyteen. Eli mä haluan nyt vielä nostaa sitä, että mitä parempi koulutus, niin sitä paremmin me työllistytään. Tässä oli tämä sukupuoliero, niin kuin Hanna näytti. Eli naisilla toki koulutus vaikuttaa työllisyyteen, mutta ei ihan yhtä vahvasti kuin miehillä. Nähdään erityisesti täällä keskiasteen ja korkeasteen koulutuksen välissä. Sitten taas toinen kiinnostava piirre on tässä, että kun me puhutaan nimenomaan näistä vähän koulutetusta väestöstä, niin perusasteen varassa olevat miehet työllistyy jopa paremmin kuin suomalaistaustaiset. Tässä me ehkä niin kuin nähdään siellä taustalla sitten, että ne on vähän erityyppisiä väestöjä. Et suomalaistaustaisessa väestössä, varsinkin jos katsotaan näitä alemman perusasteen suorittaneita, niin siellä on hyvin niin kuin vanhaa väestöä. Ja niin kuin ikään kuin se demografinen profiili on erilainen. Sitten taas ulkomaalaistaustaisissa ollaan ihan hyvässä työiässä, 30-40 ihmisiä, jolloin se työmarkkinatilanne on tietysti erilainen. No sitten tämä on ikään kuin tämä ehkä perusviesti, minkä mä halusin tässä nostaa. Eli jos me katsotaan näitä työmarkkinamahdollisuuksia, niin kuin me äsken todettiin, että työllisyysaste paranee sen mukaan, että mitä korkeampi koulutus on. Eli perusasteen varassa oleista työllistyy joka toinen, ja sitten taas jos on korkea-asteen tutkinto, niin 73%. Mutta se, mikä tässä on ehkä kiinnostava osuus, että ulkomaalaistaustaisten osalla, niin aika iso osuus näistä perusasteen varassa olevista työllisistä on työllistynyt yrittäjiksi, 23%. Yrittäjiä on toki muissakin koulutusryhmissä, mutta se näkyy erityisesti täällä näin, mikä voi kertoa ehkä siitä, että mitä on niitä muita mahdollisuuksia työllistymiseen meidän työmarkkinoilla, jos on korkeintaan perusasteen koulutus. Ja jos mennään tähän porukkaan vähän tarkemmin, eli katsotaan näitä meidän yrittäjiä,
Tässä on ulkomaalaistaustaiset yrittäjät koulutuksen mukaan ja sitten on suomalaistaustaiset yrittäjät koulutuksen mukaan. Niin se, mitä me havaitaan täällä, on, että näitä yrittäjiä, joilla on alempi perusaste tai vähemmän tai pelkkä perusaste, niin heitä on selkeästi enemmän noissa yrittäjissä kuin suomalaistaustaisissa. Ja myös nämä profiilit on aika erilaiset. Eli tämä ei ole mikään niin kuin järisyttävän suuri ryhmä, niin kuin nähdään täältä noin 4000 henkilöä, mutta tämä on ehkä semmoinen, mistä on puhuttu aika vähän. Eli tosiaan, että osalla on se perusasteen tutkinto, mutta kaikilla ei ole edes sitä. No siellä monet heistä on pakolaistaustaisia tai Lähi-idästä, Pohjois-Afrikasta, Aasialaustaisia, työllistyvät useammin yrittäjiksi kuin sitten muista taustamaista tulevat. Sitten se, mikä on kiinnostavaa, on, että tämä kielitaito, niin se ei juurikaan niin kuin erottele, että olisi vain sellaisia, jotka puhuu tosi hyvin suomea, vaan siellä on niin kuin kaikenlaisia. Se jakantuu aika tasaisesti. Että siellä on myös niitä, jotka ei puhu juuri ollenkaan suomea tai ruotsia. Ja sitten aika paljon, noin 40% on myös työnantajayrittäjiä. Jos katsotaan näitä aloja, niin me nähdään, että suomalaistaustaisilla sellaiset yrittäjät, joilla on vaan perusasteen koulutus tai sitä vähemmän, niin ne on lähinnä maatalousyrittäjiä. Vähän usein niin kuin näitä vanhempaa väestöä, joilla niin on vanhan koulutusjärjestelmän mukainen koulutus. Sen sijaan ulkomaalaistaustaisilla, niin kuin mä sanoin, he on hyvässä työiässä ja siellä näkyy paljon ravintolayrittäjiä, ravitsemusalan yrittäjiä, no sitten on kampaajia, kaupan alaa, rakennusta, tämän tyyppistä. Miksi mä näytän näitä? Niin tavallaan jos me ajatellaan, niin missä todellisuudessa nämä meidän yrittäjät, ulkomaalaistaustaiset yrittäjät työskentelee, niin meidän yhteiskunta on aika vaativa yrittäjälle. On tosi paljon kaikkia velvollisuuksia ja mitä pitää hoitaa. Eli tämä olisi ehkä yksi sellainen ryhmä, mikä voisi tarvita tukea siinä työssään. He ei välttämättä tule kauhean hyvin toimeen sillä työllään. Voi olla niin kuin hyvinkin pienitylöistä, voi olla niin kuin vaikea saada sitä yritystä kannattamaan, ja jos ottaa huomioon tämän taustan, että ei ole välttämättä edes perusasteen koulutusta, niin siinä niin kuin täytyisi olla tietynlaista semmoista niin kuin juuri tätä ryhmää varten suunnattua koulutusta ja tukea. Ja tietysti tavallaan se arki, missä toimii, että on niin kuin kokopäiväisesti yrittäjänä, niin ei ehdi niin kuin välttämättä omatoimisesti niin kuin hakeutua kaiken maailman kursseille, vaan voi olla niin kuin hyvinkin kiireistä. Niin tähän niin kuin, tämän heitän nyt ikään kuin teille, että jos tähän löytyisi jotain ratkaisuja. No sitten jos katsotaan palkansaajia samalla koulutustaustalla, niin sieltä me nähdään, että itse asiassa näissä ammateissa ei ole kauhean isoja eroja suomalaistaustaisista, ulkomaalaistaustaiset. Perusasteen koulutuksella niin työllistyy suunnilleen samoihin tehtäviin. Ehkä pikkusen näkee sitä, että näitä tämmöisiä niin kuin toimistotöitä on suomalaistaustaisilla enemmän. Sitten vielä erään asian, minkä haluaisin nostaa esiin, on, että paitsi ikään kuin nämä työlliset, minkälaisissa töissä perusasteen varassa olevat työlliset on, niin sitten ne, jotka ei ole työllisiä. Eli tässä on tämmöinen jaottelu meidän ulkomaalaistaustaisesta väestöstä, joilla on korkeintaan se perusasteen koulutus. Ja mä haluaisin kiinnittää tässä huomion erityisesti tähän siniseen ryhmään. Eli mä oon nyt jaotellut tämän väestön sen perusteella, että ovatko he työssä tai ovatko he sitten opiskelemassa. Eli jos on niin kuin hyvin matala koulutus, niin se on hyvä asia sitten, että jos on opiskelemassa jotain korkeampaa tutkintoa. Mutta tämä sininen ryhmä täällä näin, niin he eivät ole työssä, eivätkä he ole opiskelemassa täällä tutkimushetkellä. Eli meillä se tekee yhteensä suunnilleen 17 000 henkilöä. Eli suunnilleen 17 000 ulkomaalaistaustaista henkilöä on sellaisia, joilla on korkeintaan tämä perusasteen tutkinto, ja he ei ole opiskelemassa mitään niin kuin muuta, ja eivät ole työssä. Eli tämä on selkeästi myös yksi sellainen ryhmä mikä olisi hyvä ottaa huomioon näissä meidän koulutuksen suunnittelussa. Ja tähän hyvin on tulossakin. Jos seurataan näitä uudistuksia, mitä koulutussektorilla tehdään, niin toki tähän ollaankin pureutumassa, että tosi oikeaan suuntaan. Ja nyt mulla oli 5 minuuttia, niin mä ehdin näyttää teille vielä yhden slaidin korkeakoulutetuista. Tämä oli vähän tämmöinen bonusjuttu, minkä mä ajattelin, että
Et jos on aikaa, niin näytän vielä. Eli haluaisin nostaa, kun puhuttiin äsken noista vähän koulutetuista, niin sitten toinen puoli tietysti on nämä korkeakoulutetut. Ja täältä haluaisin nostaa tämmöisen tiedon, että meidän korkea-asteen tutkinnon suorittaneista ulkomaalaistaustaisesta väestöstä tai näistä työllisistä, niin 20% toimii työntekijäammateissa. Ja suomalaisista sitten taas vastaava osuus vain 3%. Tämä on hirveän iso ero. Sitten jos käytetään semmoista ylikoulutusastetta, eli katsotaan myös niitä keskiasteen, keskitason taitotason ammatteja, niin se on 33% on se ylikoulutusaste. Ja me havaitaan, että sitä on erityisesti kaupallisella alalla, no sitten on myös kasvatustieteellisellä, kaikilla aloilla löytyy. Mutta nämä, kun minulla on vähän aikaa, mä ajattelin, että mä nostan nämä esiin. Ja tosiaan näillä aloilla vain 60% on koulutustaan vastaavassa työssä. Ja se, mitä me nähdään, jos me katsotaan näitä kahta alaa, niin kasvatustieteilijöistä siellä on aika paljon sitä, että ollaan omalla alalla, esimerkiksi lastenhoitajina, mutta niin kuin sit pykälää alemmista tehtävissä kuin mihin se oma koulutus ehkä oikeasti riittäisi. Mutta sitten tuo kaupallinen ala on semmoinen, mistä on ehkä puhuttu vähemmän. Eli korkea-asteen tutkintoja kaupalliselta alalta, niin heistä aika moni on siivoojina, ravintolatyöntekijöinä, jotain, mikä ei liity mitenkään siihen omaan alaan. Eli tämä olisi myös yksi semmoinen paikka, mihin, tai semmoinen kohderyhmä, mitkä varmasti niin kuin tarttisi jonkun tukiväylän, miten päästä sinne oman alan koulutusta vastaavaan työhön kiinni. Ja se, mitä nähdään myös sitten, jos katsotaan heitä, jotka on työllistynyt ikään kuin koulutusta vastaavaan työhön erityisasiantuntijoiksi ja asiantuntijoiksi korkea-asteen koulutetuista, niin heistä kanssa aika iso on määräaikaisessa työssä, osa-aikatyössä tai on alityöllisiä, paljon isompi osuus kuin suomalaistaustaisista. Eli myös heidän ikään kuin työolonsa on ja muutenkin se työmarkkina-asemansa on heikompi kuin suomalaistaustaisilla. No joo, mutta mä päätän tosiaan näihin johtopäätöksiin, eli niin kuin nähtiin, koulutus on vahvasti yhteydessä työllisyyteen. Perusasteen varassa olevat ulkomaalaistaustaiset miehet työllistyy hyvin verrattuna vastaavan koulutuksen saaneisiin suomalaistaustaisiin miehen, mutta toki siellä on sitten näistä demografisia eroja, niin kuin puhuttiin. Ja näistä vähän koulutetuista 20% oli työllistynyt yrittäjiksi, ja nostin esiin sitä, että minkälaista tukea tämä ryhmä ehkä tarvitsisi siihen niin kuin sen yritystoimintansa kehittämiseen. Ja joka neljäs korkeintaan perusasteen suorittaneista ulkomaalaistaustaisista ei tutkimushetkellä ollut ollenkaan työssä eikä opiskelemassa mitään muuta. Eli tarvitaan sekä perusasteen opetuksen laajentamista että sitten keskiasteen koulutusta riippuen siitä, mikä se on se tausta. Ja korkea-asteen koulutuksesta vain 67% on koulutusta vastaavassa työssä. Mä jättäisin tähän näin, ja sitten jatkaako Anu puheenjohtajana kysymyksiä, keskusteluja ja kommentteja?